Moi. Eilen olin Omiokalla puhumassa ja oli todella siistiä. Paras setti tähän mennessä. Kuulijoita oli suunnilleen 55, epävirallinen laskenta ja oli todella lämmin tunnelma. Oli niin hieno huomata, että miten se esimerkkinä toimii siitä, kuinka kun avataan pelottavia asioita, mokia, häpeää, niin kuinka se avoimuus toimii sillä, että ihmiset vastaa siihen myötätuntoisesti, ilolla kuuntelee ja huomaa, että porukka käy omia juttuja ja saa sitten jotain irti. Ja palaute oli todella ihanaa ja jotenkin hieno ja yllättävä kuulla, kuinka paljon se sitten ihmisiin kosketti ja minkälaisia juttuja sieltä heillä nousi esiin tai mihin he kiinnitti siinä huomioon, mutta hienoa oli taas nousta, jännitti ihan sikana, pelotti, mutta se miten se sitten käytännössä taas meni ja mitä siitä sai itse ja mitä huomasi, että toisetkin sai, niin se oli hienoa. Ja marraskuussa pitäisi tulla sitten workshoppeja.